Joo. Älä ei kato aloitetta. Niin kun Marko aloittaa tuon battle. Lähdetään käyntiin. Tuliko sun mielestä? Joo. Joo, noniin. Joku jiksa. Ihmeessä tuli tänne jumalalta, luulin et sä olit jiksaus. Noniin, mä tässä Marko ääntelee. Ainakin noista satana sun käsikarvoista päätelee. Noniin, et osaa heitä mitä showta. Ihan hyvä juttu, mut sä et osaa vittu flowaa. Kutali mitani Marko tuli vaan vittu puolitaa. Marko täällä mikrofonissa aina vaan vittu ruhtinas. Noniin vittu gay poika lähde takas Heinolaan. Sano et voitaa, sä oot tässä heikoilla jäillä. Noniin mitä tässä kävikään. Jiksaami alkaa Marko vasta vittu jännittää. Sulla on korvat vittu vaikkoa, koita laihduttaa. Marko aina heittää taas musaa. Joo, Marko heittää tässä kovasti läppää. Pelottaa heittää sua vastaan romaaniläppää. Tää tulee vähän siitä kylkeä siitä veistä. Nyt Jiksaami please jotain koita vittu heittää. Kamo Marko! Marko, ole hyvä. Hellface Jiksaam. Jotka käy tänään ihan vitun hitaalla. Mä väännän susta lailla poika sen pizzan. Koska tänään sä katossa on sun köytä. Poika, tää Mattiakin on sulle niinku patalokin pöytä. Joten sä vahvaa siitä vielä löydä. Mä en lume, sulle pitää sanoa. Mitä sä tuut, tää on hahajo. Koska sä et mitä tajuu, sä oot vähän niinku MP-raju. Koska tänään Pino antaa sulle verbaalisesti selkää. Sä tuo viikon sen jälkeen pelkää. Mulla on toinen puoli halvaantunut. Mutta silti mä tuutun tänään termaan. Joten sä tulet ottamaan mut on selkää. Joten mulla vaan melkää. Yeah! Kamo Marko! Yeah! Joo, sellaat on kyllä varmasti. Jakka näkee ruokavalioon, ne kuuluu mitä vittu salaattiin. Noni koita syödä jotain terveellisen, niinku Marko heittää mikrofoni, sain perseesis heti. Vittun paskas purku, mä raiskan sut, juu vittu puoliks halvaantunut. Seko syy vittu, Marko tässä tän kyllä ymmärsi. Halvannuit kun parvekeelta hyppäsit. Vittun teille nyt lähdeminen MC Marko vaan heittämä mikrofonissa. Eikä kuuntele miten nyt polta arvoa, siitä vaan satana nyt en opeta. Tuollaista satana valmista kusipä romani tässä opettaa. Joo, Marko, sä vittu valvot täällä öitä, pitäisikö sun olla mieluummin hakemassa töitä? Koska sulle on varaa, maksaa edes vuokraa, vittu huora meihin massakoma, siitä rasvaruokaa, roskaruokaa, vittu moskakuoma. Mä sutkun tuolta, jumalauta mä jaksa kuunnella, vien vittu rukoinen luojaa, et sä saat muuta vittu armoa. MC Marko on taas kova, sulla on vitusti sun munassa vaivoja. MC Marko heittää nyt lisää, siellä on vittu 12 vittu miljoonaa syyliä. Ja sitten jotain rupia, tää mun sun servaaminen on hupia. Oh, yeah! Hyvä Marko! Anna mennä! Meitsi on vähän niinku SMC, eli täältä mä tuun. Joten mua vastas on vitun idiootti näämä suu. Koska mulla on täällä mukana Raineri, Kyösti ja Terno, ja mä tulin sen kertoo. Koska se Kyösti sut siinä pihalla ryösti. Koska sä et tuu saamaan mitä armon valaa. Koska tänään sä tulet kotiin vaan palaa. Koska MCkin on ihan vitu hullu heimo. Kun ulkona sä hävit, sä kerät sun Lego. Joten sä tulet siitä herää, joten voiko vetää? Alright. Oliko se siinä? Oletko taas valmiit?